Katsotaanpas tuosta töllötintä. Tässä pisti heti silmään. Kevään aurinkolasit uutuudet saapuneet. Preko. Preko-lasit, kun nuo mukaan on. Vittu, osta preko-lasit, polta silmät. Onkohan tämä nyt... Minä olen miettinyt, että onko tämä nyt aina samaa mieltä. Tämä joka paikassa on tuo saatanan preko. Ehkä nyt vittu vuosi... Onko ne tosiaan niin vallannut joka vitupaa, joka helvetin paikka, kun ne tunkkoo tuota preikkoa. Saatana. Olut mestari. Tuo se terassi. Ainut tuommoinen iso terassi. Niin kuin. Vappuna kesäkauden avaajaiset. Pitää kahtoa sitten vappuna, että... Pitääkö vappuna tuota... Vappulähetyksen radiossa. Katsomme sitä, että mitä tulee. Pidämmekö sitten ne lähetyksen? Ja tuas tämä sama karvaturpa, aina kun se siellä on pitkä. Sama karva, nuoma, aikas sopa minkä lehen tahansa. Niin joku... Aikas sopa saatana minkä lehen tahansa, niin tuo sama... Kasmerin karvaturpa on joka paikassa. Eilen tuossa tuumalin just kun noista maahanmuuttojutuista on paljon puhuttu ja tota näin, niin minä kuuntelin tuolta tätä Stubin, Alexander Stubin puhetta kuuntelin tuota eduskunnan istunnossa, kun se on niin tuota Stubbi sanoi, että maahanmuuttajat on rikkaus Suomelle. Rikkaus ja tuota pitää olla kansainvälinen. Suomen niin pitää olla kansainvälinen, että niitä pitää ottaa. Niin tuota, kun Hakkaraisesta esimerkiksi sanottaa, että se on kujalla, niin kyllä tässä nyt joku muu. Kyllä tässä nyt minusta joku muu on ihan kujalla. Kujalla näistä asioista ja se on Stubbi. Stubbi kyllä, että minusta se pitäisi katsoa, että mistä niitä otetaan. Kyllähän sitä voipa sitä olla kansainvälinen ja eri muollaisia ihmisiä olla, mutta tuota, se, että mistä niitä otetaan. Ei niitä kannata ottaa, sitä talibaneja ja näitä arabeja, niin ollenkaan tänne Suomeen. Että tuota, niistä tullaan ongelmia. Ne tullaan semmoisista maissa, missä on sitä sottoja kurta, niistä tullaan ongelmia. Minä, jos saisin semmoisen vallan, niin kaikilta arabirodulta niin rajat kiinni. Ei niitä tänne. Niitä ei passa ja varsin niin joku ISIS, varsin niin tämmöiset järjestöt niin kuin ISIS, niitä on Suomesta ovat jo nyt värvänneet sinne ISIKseen niin porukkata, niin ei yhtään niitä arabeja ja niitä oteta tänne Suomeen. Mutta Stubbi haluaa, että se pitää kansainvälinen olla. Kansainvälinen tämä homma, niin ei. Minä saisin semmoisen vallan päätteen, että mitä tällä tehdään, niin ensimmäisenä niin minä laillistasin ensimmäisenä bordellit ja tuota Ukrainasta naisia sinne bordelliin. Ja mikä niissä pyörii, niin se on raha, joka sillä pyörii. Että tuota enemmän sillä tehtäisiin rahaa kuin se, että tänne otetaan jotain arabeja pyörimmän nurkkiin. Ruotsihan on jo kuseessa niihin kanssa, kun minä asuin Ruotsissa, minä kävin 3., 4. ja 5. luokan Ruotsissa. Tuota niin, siihen aikaan oli jo niitä arabeja ihan helvetisti Ruotsissa. Minun luokallakin oli arabeja. Ahmed oli vielä yhden nimi. Niin paljon aikaa niitä on silloin helvetisti siellä missä minä asuin, niin siellä asui alueita, mitkä on ihan täynnä niitä. Siellä koulussa, missä minä kävin, niin koulujen pihoilla niin on huomattu semmoisia parakkeja, työmaa parakkeja, missä niitä arabeja asuu. Ja Ruotsi on ottanut jo niin pitkän aikaa niitä, just sitä arabiväestöä, että ne on kuseessa kohta. Ja lyhyesti, jos vetää yhteen vielä, niin kaikilta arabeilta ja arabiroduilta rajat kiinni, bordellit laillisesti. Ja ne rahat voivat mennä sitten vaikka sotaveteraanien kuntoutukseen. Kuntoutukseen se on muuhun, että nehän on runkkarit niitäkin veteraaneilta karsinut rahat vittu, niin tuota
Kun fakta nyt on se vaan, että ilman niitä sotaveteraaneja, niin Alexander Stukka ei osteta liipalaappoa puhumassa tuolla eduskunnassa, niin pitäisi muistuttaa nyt semmonen niin asia ennen kuin rupeaa puhumaan nyt Stuppikka mistä vitun rikkauksista ja mitä rikkauksia ja voimavaroja ne meidän mukaan tuopi tänne talibanit, niin ei vittu.